Iltapäivää, tos kansalaiset, täällä Tatu. Joo. Tänään meillä olisi vähän erilainen puheenaihe, tai anyways erilainen video. Ja tämän videon, varmaan luette tosta noin, että nyt olisi niinku tarkoitus kertoa, että miten tulin porukaille ja kavereille niinku transpoikana kaapista ulos ja tällaista. Ja tää onkin vähän jännä story, että joo. No kaikki on lähtenyt siis alun perin siitä, että kun mä olin hyvin nuori, yli 1-2-luokkalainen, mä rupesin enemmän pitää poikien vaatteita päällä. Mä en koskaan suostunut pukeutua mekkoihin tai mihinkään hameisiin, enkä mä koskaan suostunut pitää mitään pinkkiä tai mitään muuta tommoista, kun mulla piti aina olla jotkut tummat vaatteet tai edes vähän sieltä niinku poikien vaatetta muodosta näyttävää vaate tai niinku silleen, että mä näytän pojalta. Mulla oli joku pakko miele siihen, niin. Ja siis no, silloin kun mä olin about 5 ikäinen, noin, niin mä löysin siis kuvia, jota mä en nyt lähde tuolta etsiä ollenkaan. Mutta siis löysin kuvia, missä mulla oli lyhyet hiukset. No, yleensä pienillä on lyhyet hiukset. Mut siis niinku, mulla kasvoi hiukset tosi nopeasti ja mulla saattoi yhdessä vaiheessa olla aika helvetin pitkät hiukset. Mut mä aina halusin, että ne leikataan lyhyeksi, koska mä en tykännyt pitkistä hiuksista ollenkaan. Ja mä pienempänä näytin aivan jätkältä. Et mä en edes meinannut itse tunnistaa itteeni niistä kuvista, mitä mä nyt löysin tuolta. Et mä olin silleen, että ei varmaan muuten ole minä, kun en näytä yhtään tolta. Ja näin. Ja silloin kun mä olin about 9-vuotias, noin, mä taisin olla kavereiden seurassa justiinsa. Mun äiti oli jonkun sen kaverin kanssa siinä. Sitten jutteli ja mitä mun äiti sanoi silloin kun mä olin 14, niin se sanoi mulle, että silloin kun mä olin 9, niin äiti niin sanoi sen kaverille tälleen se, että musta kyllä tuntuu, että toi Tatu on lesbo. Thanks mom! Ja se oli jännää, koska tavallaan mun äiti oli oikeassa, mutta sitten tavallaan se ei ole oikeassa, koska niin kun mä olin yhdessä vaiheessa lesbo, niin sanotusti, ja muuta tommoista. Että niinku periaatteessa oli oikeassa, mutta periaatteessa ei ollut oikeassa. Ja sit niin. Silloin kun mä rupesin itse huomaamaan, että mä olen trans, ja tääkin oli 8-luokan alussa noin. Mulla oli tosi huono olla, ja mä niin kun häpesin mun kehoa hyvin paljon, ja en tykännyt ollenkaan. Mä en edes pystynyt käymään suihkussa kunnolla, kun mä joudun, tai no mä itse asiassa tällä hetkelläkin, tai no en nyt just, mutta niin kun näinä päivinäkin en pysty niin kun käymään edes normaalisti suihkussa. Ja tällä normaalilla, mitä mä meinaan, on se, että mä en pysty edes kahtoa itteeni, kun mä pesen itteeni. Et niin kun, mä oon niin ahdistunut tästä mun kropasta. Ja niin, että. Tää ei oo suunniteltu mua varten. Ja niin. Ja sit mä puhuin aluksi mun muutaman friendin kanssa tästä, että mitä mieltä ne olis, jos mä sattuisin vaan yksinkertaisesti olemaan trans. Tai se, että mä tunnen itteni pojaksi. Ja ne sanoo, että oishan nyt se vähän outoa, että saisit niinku poika, koska me ollaan totuttu jo 5. saakka, että sä oot niinku tyttö. Ja sit mä oon silleen, että okei. Ja enpä sen enempää sitten puhunut niille. Mulla oli 8-luokan alussa mulla oli tyttöystävä, kyllä. Ja mä sitten päätin, että mä puhun hänen kanssaan tästä asiasta. Ja sit siinä mä tulin virallisesti hänelle ensimmäistä kertaa kaapista ulos transpoikana. Moi vaan, mä tiedän, että sä katot tän videon. Ja niin. Ja no, hän otti asian hyvin ja sit se vähän niin kuin rohkaisi mua. Tai niin kuin, että mä puhuisin siitä mun kavereille lisää ja sit mä rupesin puhumaan mun kavereille lisää siitä, että joo mä nyt on vähän niin kuin lähiaikoina tuntenut itteni tällaiseksi niin kuin transpojaksi ja muuta tämmöstä, että niin kuin onhan se niille ok, että mä tunnen itteni pojaksi, vaan onko siinä jotain ongelmia, mistä ne haluaisi kenties kertoa mulle. Ja ihan hyvin ne otti sen sitten avoiselin vastaan. Ne on silleen, että ei ole mitään valittamista, sä oot just sellainen kuin sä olet ja
muuta tuommoista, että ei ole mitään hätää, että me tuomitaan sua ja muuta tuommoista. Se sitten antoi mulle myös rohkeutta kertoa mun äidille siitä. No mä menin sitten kertomaan mun äidille tästä ja sanoin sille, että no itse asiassa mä kirjoitin sille kirjeen. Mulla on aina ollut niin kuin tapana, jos mulla on joku tosi suuri asia, niin mä kerron siitä kirjeellä mun äidille. No mä sitten kerroin siitä kirjeellä, mä kirjoitin about A4 kokoisen, kuulostaa oudolta, mutta niin kuin anyway, semmoisen normipaperin kokoisen kirjeen sille, ja siinä sitten luki jotain, että mä oon tuntenut tästä ja tästä saakka olevani tällainen ja tällainen, ja toivon, että tulevaisuudessa pääsen hoitoihin ja muihin tollaisiin niin kuin leikkauksiin ja tällaista, että niin kuin mitä mieltä hän on, ja muuta tuommoista. Mä taisin jättää sen tyynyn päälle silloin, mun äiti oli töissä itse asiassa, silloin mä olin sitten mennyt nukkumaan, ja kun se tuli aamulla töistä kotia, mä olin just silloin menossa kouluun, kun se käväsi sen huoneessa. Mä pinkusin siitä ovesta äkkiä ulos, koska mä en uskaltanut olla siellä talossa enää. Ja mä lähdin sitten vaan ihan normaalisti kouluun siitä. Ja sitten kun mä tulin koulusta, niin äiti sanoi, että se ei tiedä, mitä sen pitäisi sanoa mulle. Se vaan niin kuin sanoi, että mä en tosiaan tiedä, mitä mun pitäisi nyt sanoa tai mitä mun pitäisi kertoa. Tällaista on se on ihan hyväksyttävää, että mä tiedän, että sä oot vähän hämmilläs ja muuta tuommoista. Siinä ei tosiaan mennyt kauan, kun mun äiti rupesi niin kuin ihan täysin. Se ei vieläkään ihan niin kuin 100% ymmärrä, että mitä tää nyt meinaa ja tällaista, mutta mun äiti kuitenkin yrittää parhaansa ja se nyt alkaa pikkuhiljaa kutsumaan mun tatuksi. Et niin kuin au. No siis mun virallinen nimi tälläkin hetkellä on esimerkiksi nytten Karla. Ja mä en tykkää siitä nimestä. Et niinku mitä monet mun kaverit on että miksei me voi kutsua sua tuolla Karla nimellä. Että sehän on ihan melkein sama juttu kuin kutsuisi sua tatuksi. Että niinku se kuulostaa kuitenkin aika lailla pojan nimeltä. Mä oon silleen, joo ei kuulosta, että please älkää kutsuko mä sillä nimellä. Yläasteella 9. luokan alussa itse asiassa mun ruvettiin kutsua Miskaksi. Ja opettajat kutsuivat mua Miskaksi myös, että mulla ei niin kuin enää ollut mitään sellaista, että joku opettaja kutsuisi mua Karlaksi. Ja mä olin ihan silleen, yes! Ja no nyt tuolla nykyisessä koulussa mua kutsutaan tatuksi, että kukaan niin mua nyt sitten tuolla nykyisessä koulussakin kutsutaan tatuksi, että ei ole mitään ongelmaa siinä. Että näin. Sitten yhtenä kesänä, taisi olla 2015 kesä. Oliko se viime kesä? Ei ollut viime kesä, se oli 2015 kesä. Kun mä olin täällä, mulla oli tosi huono päivä ollut. Mä olin just tässä talossa, missä mun isä asuu. Niin, mulla oli ollut tosi huono päivä. Mä olin kiukotellut mun isälle ihan normaaleista asioista, koska se nyt vähän huusi mulle ja mä en tykännyt siitä ollenkaan. Ja sitten se sanoi, että mä käyttäydyn huonosti ja muuta tuommoista vastaavaa. Niin mä olin sitten vähän ollut surullinen siinä jostain myöskin. Myöhemmin mun isä tulee tähän huoneeseen. Mä istuin tossa, niin kuin tässä tuolissa istuin ja olin koneella ihan normaalisti. Ja mun isä sitten tuli ja istutti tuossa sängylle ja kysyi multa, että mikä mulla on. Ja sitten mä olin silleen, että mulla on yksi asia, mitä mä haluan kertoa hänelle. Ja se oli mun aivan ensimmäinen kerta, kun mä ihan oikeasti niin kun porukoilta tai kenellekään ylipäätänsä tuun suoraan kaapista ulos ilman mitään mielipidekysymyksiä. Ja se oli tosi pelottavaa mulle, koska niin kun mä en koskaan tehnyt niin. Ja näin välikätenä nyt sanon tähän näin, että siis mä tulin esimerkiksi mun ensimmäiseltä tyttöystävälläkin kaapista ulos puhelimessa. Onko se puhelimessa vai missäkään se oli? Mä lähetin se jotain viestiä, en mä muista. Ja niin se oli kyllä tosi kuumottava tilanne kertoa sitten mun isälle, että joo, olen trans. Tunnen itseni pojaksi, että mä en voi asialle mitään ja musta tuntuu, että mä tuntun tällaista ihan varmasti tulevaisuudessakin. Ja mua harmittaa se, että se niinku kohtelet mua tyttönä ja muuta tuommoista, se on tosi ahdistavaa ja
näin. Ja no mun isä oli sinä päivänä, huom, vain sinä päivänä, silleen, että joo, sä oot mun oma poika, ettei sulla ole mitään hätää ja muuta. Musta totta kai mä ilahduin siitä. Ei mennyt kauan, kun mun isä rupesi korjaa tatunimeä takas Karla-nimeksi. Ja se oli tosi ahdistavaa, se tekee sitä edelleen. Ja mitä mä nyt on saanut kuulla esimerkiksi mun äitipuolelta, että joo, ei se nyt sitä tahallaan meinaa niinku siellä, tai silleen niinku, tavallaan tahallaan kyllä meinaa, mutta se niinku hyväksyy sen, mikä mä oon ja se, että mitä mä tunnen, se hyväksyy sen täysin kyllä. Mutta hän ei voi millään rupea edes niinku yrittää kutsua mua tatuksi tai mitään. Ja toki mä ymmärrän tämän sinällänsä, mutta sitten toisaalta mä en ymmärrä, kun mä näytän itteni mielestä aikaisemmin paljon jo jätkältä. Ja mä muistan, kun mä yhteen kertaan menin isälle jostain puhumaan, että jotain junassa, kun mulle oltiin kerran tultu juttelemaan. Mua puhuteltiin poikana silloin niin sieltä niin miehenä tavallaan. Ja mä sitten menin ilouutisista kertomaan isälle siitä. Hyvä minä! Ja sitten mun isä päätti pilaa sen ilon multa sillä tavalla, että sanoi, että joo, kyllä sus tunnistaa, että sä oot vielä tyttö. Että sä et mitenkään näytä pojalta, että kyllä sä ihan tytöltä näytät. Mä silleen, thanks! Taidapa mennä vaan itkemään verta tuonne yläkertaan nyt sitten, moro! Mutta eiköhän se ollut tässä näin. Kiitos jos jaksoit katsoa. Tää oli vähän pitkä tämmönen video, mutta toivottavasti oli tarpeeksi mielenkiintoa katsoa. Ja niin. Tilatkaa kanava, laittakaa peukkua, jos tykkäsitte, jos te ette tykännyt, laittakaa silti sitä peukkua, koska niin. Ja kertokaa nyt sanaa eteenpäin, että mä olen olemassa ja mä olen täällä näin ja muuta tämmöstä. Näemme sitten seuraavan videon parissa. Hei hei!